Hyvää päivää. Tänään ajattelin puhua Jeffrey Dahmerin tapauksesta. Nimittäin moni on huomannut, ettei Jeffrey Dahmer sovi juuri millään tavalla niin kuin tällaiseen sarjamurhaajan profiiliin. Ja siksi monille on herännyt epäilyksiä, että hän todellisuudessa olisi jonkinlainen, tai hän olisi ollut jonkinlainen koekaniini. Mä itse kuulin tämän ensimmäistä kertaa, tämän teorian, kun Miss V kommentoi mun tällaiseen Facebook-päivitykseen tästä mahdollisuudesta, että joku YouTubettaja oli tehnyt tällaisen videon. Niin kävin katsomassa sen videon, niin mä ihan ensimmäinen ajatus siitä oli minulla, että ei tää voi olla totta. Mutta sitten sattumalta vähän sen jälkeen mulle tuli joku tällainen MK Ultra-video ihan muualla vastaan. Niin sitten mulle tuli heti niin kuin mieleen tämä kytkös, että MK Ultra ja Jeffrey Dahmer, että voisiko se liittyä siihen. Nimittäin MK Ultra oli siis 1950-luvulta alkaen tällainen koe, jossa ihmisille tehtiin kokeita ilman niin kuin heidän edes tietoa asiasta. Ja esimerkiksi tämä Ted Kaczynski oli myöskin tällaisen MK Ultraan liittyvän kokeen uhri. Ja mä niin kuin rupesin lukemaan sitten tätä Lionel Dahmerin kirjaa, jonka hän kirjoitti, eli tämä A Father's Story, jossa hän siis kertoo tästä Jeffrey Dahmerin lapsuudesta ja tämmöisistä asioista. En ole siis vielä lukenut tätä koko kirjaa, koska en ole ostanut vielä tätä, mutta täytyy ostaa. Mutta olen lukenut siis tällaisen niin kuin näytteen, jossa on aika paljon kuitenkin sivuja tästä kirjasta. Niin hän kirjoitti siinä, että Jeffrey Dahmerin äidillä oli raskausaikana jonkinlaisia tällaisia epileptisiä kohtauksia. Hänellä oli siis toki muitakin ongelmia. Hänellä oli tosi paha raskauspahoinvointi, johon hän otti jotain lääkkeitä. Hänellä oli vissiin kaikenlaisia lääkkeitä, mutta hänelle annettiin pistoksina barbituraatteja, joka oli siis tällainen vanhan liiton aika vaarallinen, rauhoittava lääke. Niin niihin epileptisiin kohtauksiin hän sitten sai niitä barbituraatteja, jotka aivan varmasti nekin vaikuttivat osaltaan sitten Jeffrey Dahmerin aivojen kehitykseen, tai kuvittelisin ainakin, että varmasti niilläkin on osuutensa. Ja tämä Jeffrey Dahmerin isä, niin okei, joidenkin teorioiden mukaan hän olisi myöskin ollut mukana tässä kokeessa, mutta mä en oikein ole vakuuttunut, nimittäin itsekin mä luulen, että tämä isä oikeasti on yrittänyt etsiä todisteita siitä, että Jeffrey Dahmer ei oikeasti ole toiminut yksin. Mutta hän ei ole vaan, hänkään ei kyennyt löytämään todisteita. Ja toisaalta, vaikka se asia olisi tutkittu perinpohjaisesti, niin olisiko niitä todisteita välttämättä tuotu edes esiin, vaikka niitä olisi ollutkin. Tämä isä puhuu tässä kirjassa siitä, että Jeff ja Jeffrey on niinku täysin eri henkilöitä. Eli se Jeff, jonka hän tunsi silloin, kun tämä Jeff syntyi ja asui hänen kanssaan, niin se oli niinku täysin eri henkilö kuin sitten tämä Jeffrey, jonka hän oppi tuntemaan median kautta. Ja se niinku jäi mulle jotenkin sellainen mieleen, koska tässä kirjassakin tämä Lionel, niin hän niinku yrittää löytää epätoivoisesti jotain vastauksia tai jotain todisteita, että miksi siitä hänen pojastaan tuli sellainen, kun hän ei oikeasti tuntenut sellaista Jeffreyä, joka hänelle niin kuin esiteltiin siellä oikeudenkäynnissä. Ja sitten rupesin lukemaan tästä MK Ultrasta. Täällähän, niin, ja sitten se vielä piti sanoa, että tämä Jeffrey Dahmerin isä oli sitä mieltä, että hän oli ihan varma, että joku on hyväksi käyttänyt tätä hänen poikaansa, koska hänen poikansa oli niin ujo ja kiltti.
niin hän oli niinku aivan varma, että joku oli sitä hänen kiltteyttään käyttänyt hyväkseen ja saanut hänet tekemään sitten niitä kamalia tekoja, mutta koskaan mitään sellaisia todisteita ei löytynyt. Joo, sitten Wikipediasta katson tästä MK Ultrasta. Eli projekti MK Ultra oli Yhdysvaltojen keskustiedustelupalvelu CIA:n salaisen ohjelman koodinimi. Ohjelman tarkoituksena oli tutkia erilaisia hypnoosi- ja aivopesutekniikoita. Kokeita tehtiin muun muassa LSD:llä, amfetamiinilla ja muilla psykoaktiivisilla huumeilla, usein koehenkilöiden tietämättä tai ilman suostumustaan. Ohjelma sai alkunsa vuonna 1950 ja sille annettiin salaisilla järjestelyillä 6% CIA:n budjetista vuonna 1953. Se oli toiminnassa ainakin 60-luvun lopulle asti. Ja Jeffrey Dahmer hän syntyi vuonna 1960, eli tämähän oli just sitä aikaa, kun oli nämä niin kuin MK Ultran kulta-ajat oikein. CIA:n kanssa yhteistyötä ohjelmassa tekivät ainakin 44 kollegea ja yliopistoa. 15 tutkimussäätiötä tai lääkealan yritystä, 12 sairaalaa ja 3 vankilaa. Joo, ja sitten tässä on niin kuin MK Ultran tavoitteet. Ohjelman tavoitteena oli löytää aineita, jotka vaikeuttavat järkevää ajattelua ja aiheuttavat impulsiivisuutta, jolloin huumattu menettää uskottavuutensa julkisuudessa. Tehostavat ajattelua ja havainnointia. Estävät tai hillitsevät alkoholin juovuttavia vaikutuksia. Lisäävät alkoholin vaikutuksia. Aiheuttavat tunnettuihin sairauksiin liitettyjä väliaikaisia oireita. Helpottavat hypnotisointia tai parantavat hypnoosin tehoa. Parantavat kykyä sietää deprivaatiota, kidutusta, aivopesua ja manipulointia. Aiheuttavat muistihäiriöitä. Tuottavat fyysisiä vammoja, kuten jalkojen halvaantumista, akuuttia anemiaa, jne. Luovat täydellisen euforian tunteen ilman jälkiseurauksia. Muokkaavat henkilön persoonallisuutta siten, että taipumus tulla riippuvaiseksi toisesta ihmisestä kasvaa. Vaikeuttavat valehtelemista kuulusteltaessa. Alentavat työtehokkuutta ja motivaatiota huomaamattomissa määrissä annosteltuna. Haittaavat näkö- tai kuuloaistin toimintaa väliaikaisesti, mielellään ilman pysyviä vaikutuksia. Ovat sopivia agenttien käyttöön muistinmenetyspillereinä juomissa, ruuissa, savukkeissa tai sumutteissa. Samankaltaisella antotavalla toimivia aineita, jotka tekevät liikkumisesta mahdotonta. Eli kaikenlaisia erilaisia lääkeaineita sitten oli tässä MK Ultra-projektissa käytössä. Ja sitten niin kuin katsoin Dr. Philistä, kun siinäkin käsiteltiin tätä Jeffrey Dahmeria, mutta siinä puhuttiin, että hän oli vaan todella paha ihminen. Mitä itse asiassa tämä Lionel Dahmerkin oli epäillyt, että hänet oli jotenkin jollain tavalla että joku demoni oli ottanut hänet hallintaansa tai jotain, että hänet oli niinku riivattu. Hän oikeasti epäili sellaistakin. Mutta tässä Dr. Philissä oli siis tällaisia hänen eloon jääneitä uhrejaan, jotka oli siis jäänyt henki ja kertoi sitten näistä kohtaamisista Jeffreyn kanssa. Niin siellä oli tällainen joku armeijakaveri, joka, no jos nyt kerron ihan täysin oman mielipiteeni, niin mun mielestä ne sen jutut kyllä kuulosti ehkä vähän epäuskottavilta, koska hän muun muassa väitti, että Jeffrey Dahmer oli kussut hänen kenkiin ja kaikkea vähän outoja juttuja. Mutta kuitenkin, mutta hän kuitenkin sanoi, että tällä Jeffreyllä oli erilaisia lääkeaineita, että muun muassa litiumia ja jotain muitakin lääkeainepulloja Jeffreyllä oli hallussaan, niin mua kyllä itseäni ainakin kiinnostaisi, että mistä hän on ne saanut. Kyllähän varmasti joku hänelle ne on antanut, jos hänellä todellisuudessa näitä lääkeaineita on ollut, kuten onkin ollut käytössään.
Ja sitten tämä Jeffrin niin kuin erikoinen kaksijakoisuus siinä hänen persoonassa on hyvinkin eriskummallista. Nimittäin siis katsoin jotain tällaista videota, jossa luettiin näitä Jeffrey Dahmerin vankilakirjeitä. Näitä kirjeitä, joita tämä Jeff, tai tämmöistä kirjeenvaihtoa, siinä oli siis näiden eri ihmisten kirjeitä hänelle sekä hänen vastauskirjeitään. Niin jotenkin huomasi, että niissä kirjeissä, joita hän lähetti niille naisille, niin oli ne oli jotenkin semmoisia tosi normaaleita ja semmoisia niin kuin jotenkin tosi herttaisia, semmoisia ihania kirjeitä. Ja siis just sellainen, että siitä huomasi, että se ei vaikuttanut mitenkään pahalta ihmiseltä, koska ihan selkeästi sekin on varmaan huomannut, että ne naiset on jotenkin aika reppanan oloisia. Mutta siitä huolimatta hän halusi vastata heille niihin kirjeisiin. Mutta sitten kun jollekin miehelle taas hän oli lähettänyt ihan täysin erilaisen kirjeen, joku mies oli hänelle lähettänyt niinku ihan peruskirjeen, niin tämä Jeffrey oli kohdellut häntä heti niinku semmoisena niinku kirjaimellisesti vähän niinku lihanpalana. Tai siis, että hän pyyti häneltä heti jotain kuvia ja sitten oli se, että voit lähettää ihan millaisia kuvia tahansa. Niin se oli jotenkin tavallaan tosi outoa sen jälkeen, kun oli lukenut ne kaikki kirjeet niille naisille. Niin sen jälkeen tuntui tosi oudolta lukea niinku ne Jeffrin kirjeet sille miehelle. Mutta joo, eipä siitä sen enempää. Kertokaa vaan oma mielipiteenne. Uskotteko itse tällaiseen, että tässä on taustalla jokin, että Jeffrey Dahmer olikin oikeasti koekaniini?